Moikka. Mä en ikinä uskonut, että mä pääsisin kuvaamaan tällaisen videon. Mutta kun mä teen näitä mun Tarra-unboxing-videoita, niin tällainen amerikkalainen pikkuyritys, jotka tekee samanlaisia kirjekuoria, joiden nimi on Sticky, otti muhun jostain syystä yhteyttä ja kysyi, että haluaisinko minä tehdä videoita heidän tarroistaan. Ja koska mä tiedän, että te rakastatte näitä videoita, ja mä rakastan tarroja, ja mä rakastan tehdä näitä videoita, niin mä ajattelin, että hei, miksei? Joten Sticky on lähettänyt mulle niiden koko kesäkuun niin kuin kaikki kolme kuorta, ja mulla löytyy tuolta alhaalta koodi, millä saa $2 ensimmäisestä tilauksesta pois, mikä on suunnilleen postikulujen verran, joten suosittelen tsekkaamaan, jos teitä kiinnostaa, mutta joo, aloitetaan taas avaaminen. Stickiltä löytyy tosiaan kolme eri pakettia. Tässä on kaikki kesäkuun versiot. On retro, jonka teemana kesäkuussa oli brunch picnic. Sitten on pop, jonka teemana on Hello Ojisan, minkä mä katsoin, että se oli sellainen, siis mä sain tietää nämä teemat etukäteen, niin se on kuulemma japaniksi joku keski-ikäinen mies tai eno tai joku tällainen. Kertokaa, jos mä oon väärässä. Näin mä katoin, niin kuin että se olisi. Ja sitten cute on sea life -teemalla. Okei, joo. Nähän tosiaan siis tulee kaikki aina tälleen kuoressa, mutta koska mulle tuli kaikki, niin mä sain nyt olla tässä ruskeassa kuoressa. Tää oli tosiaan sen takia, koska Amerikassa oli tosiaan isänpäivä nyt kesäkuussa, niin näillä oli tällainen miesteema täällä sitten. Heti rakastan. Täällä on tällaisia pikkurusetteja. Sitten täällä on flaky-starroja. Mitähän tää avataan? Näin näköjään. Ja täältä löytyy kaikenlaisia eri, no tällaisia ihanan läpinäkyviä. Täällä on tollaisia, näkyykö sinne? Joo, leipiä näyttäisi olevan, mistä tulee joku kokki. Sitten siellä on hodareita, siinäkin on kokki. Uunaa eri ruokia näköjään. Siinä on joku omenalautanen. Kaikki tällaisia söpöjä, pikku yksittäisiä tarroja oli tossa pussissa. Sitten on tällainen Hello Mr. Mustache. Se on, siis tää on leimasin. Stamp. En mä tiedä näkyykö sinne, mutta se on leimasin. Ihana. Ei vitsi. Sitten täällä on tällaisia tarroja, missä on kaikki ihme tällaisia ukkeleita. Sitten löytyy erilaisia tällaisia, mulla tulee tästä mieleen heti niin kuin joku isähahmo. Siis täällä on lompakkoja, kravaattia ja rannekelloa ja pesäpalloa, hanskaa ja mailaa ja mikä toi on, taskumattia, kauluspaitaa ja kaikkea tällaista. En tiedä mihin käytän, mutta kyllä mä niille jotain keksin. Sitten on erilaisia tällaisia, tällaisia piirrettyjä miehiä. Nämä on tosi hauskoja. Sitten löytyy tällaisia urheilevia miehiä. Ja sitten löytyy tällaisia. Näissä oli selvästi miehet teemana tässä tämän kuun boksissa. Mutta tosiaan nämä teemathan vaihtelee joka kuukausi. Elikkä popissa oli nyt vaan tässä kuussa tällainen teema. Elikkä retrossa tosiaan brunch picnic -teemana. Ja katsotaan mitä hienoa täältä löytyy. Okei. Uitalo. Oh, ihania! Sticky note. Siis näitä muistilappuja. Ne on tällaisia bagoleita. Oh my god. Aivan ihania. Mä en kestä. Oh. Sitten täälläkin on tällaisia flakies -tarroja, mitä ne onkaan suomeksi. En tiedä, mutta tällaisia yksittäisiä tarroja. Ja täällä on sitten kaikki piknikruokia. Täällä on pannukakkuja ja tuollainen menukyltti. Lisää pannukakkuja, jotain kuppikakkuja, aivan ihana. Näyttää ihan hirveästi. Tuossa oli voileipiä. On kahvipannu, vohveleita ja kahvia, ja niinku teekannu, kuppikakku, siis ihan sikasöpöjä oikeesti. Rakastan noita.
Sitten meiltä löytyy kukkia, tällaisia ihania simppeleitä. Sitten täällä on ihania, tällaisia vähän vanha-aikaisia. No okei, okay, tää on retro nimeltään, niin ei ihmekään. Mutta tällaisia. Sitten täältä löytyy tällaisia aivan ihania. Tässäkin on taas ruokaa. Siis ihana määrä ruokatarroja. Oikeasti näitä mä oon kaivannut mun elämään. Mutta joo, täällä on kaikkea. Teekannua ja ihan mä olisin croissantin. En tiedä. Luulin, että näin. Tuolla on jotain kääretorttua, palaja. Oi vitsi. Sitten on tällaisia lisää ruokatarroja, koska se oli piknikteemainen. Oh my god. Kakkuja! Aivan ihania! Siis nämä on tällaisia niin kuin mattatarroja. Siis, oi vitsi. Nämä on niin nättejä. Pitäisi mun tilata nämä kaikki nyt. Voi ei. Joo, sit on tällaisia ihania hedelmätarroja. Ja mä ihan oikeesti mietin tässä koko ajan, että pitäisikö mun tilata nämä joka ikinen paketti Stikiltä. Koska en mä oikeesti siis, en mä osaisi ikinä päättää, että minkä mä näistä tilaisin. Joo, sitten on Cute vielä jäljellä. Ja täällä oli tosiaan Sea Life on selvästi teemana. Mä jotenkin tykkään tästä, että tässä on niinku teema joka kuukausi. Koska sit saa sen teeman tarroin. Ja sit voi niinku, ne aina paljastaa sen teeman ennen kuin ne lähettää noit paketit, niin sit sen voi niinku vielä vaihtaa. Sen niinku, että jos on tilannut vaikka cutie, mut sit popissa onkin sellainen teema, mistä tykkäät, niin sit sä voit vaihtaa sen poppiin vielä ennen kuin sun tarrat lähtee liikkeelle. Mikä on mun mielestä tosi kiva. Täällä on taas flakeissa ja oh my god. Nää on aivan ihania. Siis siellä on onks noi hattaroita? Ehkä ne on hattaroita. Siis ne on jotenkin niin ihania nää flakeistarrat. Mä tykkään näistä. Tossa on tollanen candy apple ihan selvästi. En tiedä mikä tää on. Joo, mut siellä oli kala. Ja sit täällä on tällainen suklaabanaani ja jotain tällaisia jäätelöannoksia. Näitä on ihan älyttömästi. Mut joo, siinä on kaikenlaisia flakeissa ja sitten varmaan näette täällä kulmassa jo tällainen yksittäinen tarra. Tai tällainen mustekala ja siis tää on mun mielestä ihan sikahauska. Tän vois melkein laittaa läppäriin, tää on niinku sellainen. Tää tuli pieni palasklemmari, oh my god. Aivan ihana. Mä en kestä. Toi menee heti mun planneriin. Sitten on tällaisia. Joo, ne on tällaisia ihmeä. Mitähän noi olisi suomeksi? En mä tiedä. Tällaisia möykkyjä. Sitten täällä on just thank you ja hello ja sorry. Cute. Sitten on tällaisia. Söpöjä. Möykkyjä. Onko ne samoja möykkyjä kuin noi? On. Ne on niinku samanlaisia vissiin. Sitten löytyy, mä en tiedä kuin hyvin nää näkyy, mut joo. Siellä on erilaisia meren eläviä. Siis ei vitsi, ne on söpöjä. Sitten löytyy, yllätys, yllätys, lisää meren eläviä. Auttakohan tää. Joo, tällaisia. Onko nää valaita? On nää vissiin. Ehkä. Toivotaan, että ne on valaita. Te kuitenkin kerrotte mulle kommenteissa, jos ne ei ole, joten sitten löytyy surprise! Lisää meren eläviä. Tällaisia. Ja oh my god, vaikka söpöjä. Onks noi vissiin jääkarhuja ja pingviinejä ja sitten tällaisia pikkulapsia niinku ihan sikasöpöjä. Ja sit täällä on tällainen haiarkki, ja tää on ehkä mun lemppari asia ikinä. Sillä on tikkari ja se näyttää kieltä. Mä en kestä. Niin sepäjä. Mutta tässä oli tosiaan kaikki tarrat. Ja tässä oli tosiaan 3 eri pakettia, kuten aikaisemmin sanoin jo. Mutta joo, tosiaan, jos teitä kiinnostaa Stiki, niin löytyy tuolta alhaalta sitten se linkki tonne nettisivuille, mistä näitä voi tilata, plus se alekoodi. Ja joo, hei, eipä mulla muuta. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja ensi kertaan. Moikka!